Siivikosi suutessa terve. Mä tässä samaan lakulaisen tätä hallin lattia, niin vähän höpäjän näitä höpinöitä, niin ei mene kallisarvosta robottamisen aikaa hukkaan. Onko se kuinka monelle tuttu sana tuo robottaminen taikka robottaa? Pidetään semmoinen pieni kalluppi siitä vaikka, että niin tuota, kuinka moni sen tuntee semmoisen sanan. Enola oli semmoinen, se oli Enon lempi lausauksia, kun siltä kysyy jotakin hommiin liittyviä juttuja, että mitä se on tehnyt esimerkiksi tuolla mökillä, niin se oli se tuttu lausaus. Ja Enolta minä olen sen kuullutkin sen sanan ihan alakujaan. Että niin tuota, no tuollahan minä olen tuota mökkiä tehdä robottanut. Ja siihen pienet nauruhörähykset päälle. Elikkä se on semmonen tuota, sanoisiko näin, että positiivisessa hengessä semmoista tekemisen robottamista kuvaava sana. Vähän niin kuin, niin kuin sanotaan, että paiskitaan hommia tai mitä näitä nyt liekkää sitten erilaisia sanontoja. Jos katsojilla ja kuulijoilla tulee jotakin mieleen semmoisia tekemiseen liittyviä sanontoja, niin heittäkääpäs sinne kommenttikenttään. Katsellaan, mitä kaikkia sinne löytyy. Tämä teepaijan teksti, se vaan robottaa, niin se on ehkä vähän semmoisessa lakonisessa muodossa. Siitä voi tavallaan vettää sitten itse kukin omanlaiset johtopäätöksensä, mutta itselle se ainakin vähän kuvaa niin kuin semmoista tilannetta, mitä se tämä ihmisen elämän välillä on, että sitä vaan robottaa ja mikä maailma tuu siitä saa valmiiksi, vaikka kuinka tähän robottaa. Niin omalla tavallaan siihen liittyy niin kuin semmoinen ajatus ja toisaalta se on sitten semmoinen niin kuin positiivinen henki kuitenkin tässä tuota tekstissä, että niin sitähän se kuitenkin ihmisen elämä on, että robottaa menemään, että tekeepä sitten ihan mitä tahansa, että robottaako töissä vai sitten kotihommissa vai missä, niin sillä se vähän tämä ihmisen elämä on niin kuin luotu menemään, että joutilaana sitä tahtoo vaan sitten ruveta mietiskelemään niitä jonnin joutavuuksia ja eikä se sekään oikein ole hyvästä, niin siinä on niin kuin semmoinen vähän positiivinen kaiku kuitenkin tuossa sanonnassa, että se vaan robottaa. Että välillä vaikka saattaa olla vähän ankeitakin aikoja ja kaikenlaisia vastuksia elämässä, niin niistä ei yleensä selviä aina semmoisella niin tekemisen henki päällä. Sitä tässäkin robottamista piisaa, kun näitä rakennuksia on. Että on oikeastaan mahdoton aina laittaa yhtä asiaa ihan loppuun asti kuntoon, vaan sitä pitää mennä vähän juontamalla, jos meinaa, että paikat pysyy kunnossa ja priorisoida ja arvottaa aina sillä tavalla tärkeimmät hommat kiireellisimmiksi. Ja siitä aina jatkaa sitten eteenpäin. Vähän niin kuin tuo pirtin kengityskin, että se oli niin kuin tärkeä juttu saada ensin kuntoon tuon puurakenteen säilymisen kannalta ja siitä sitten jo on jatkeltu eteenpäin sitä mukaan, kun on aikaa ja mahdollisuuksia ja voimavaroja ollut. No ainahan se on mukava jotain uutta tehdä, jos mahdollisuuksia, niin tuossa tuota, nyt mulla on ollut semmoinen ihan pienen pieni uudisrakennus tuo liiterin päähän tekemäni tuo tuppilauta verhottu vaja. Siinä on ollut ihan mukava kokeilla vähän kaikenlaisia pikkujuttuja ja sillä tavalla se on ollut semmoinen ihan piristävä, virkistävä rakennuskohe tässä omassa pihapiirissä, ettei aina vaan näitä samoja vanhoja rakennuksia kierrä nurkasta nurkkaan ja aina vaan tuntuu joku nurkka oleva sitten huutavassa korjaamisen tarpeessa. No viime kesänä sain tuon ulkovuorin tuohon tuppilauta
vajaan tehtyä siihen malliin, että ovi oli sitten seuraavana vuorossa. Ja siinäkin vähän ajattelin sitä hommaa sillä tavalla, että en rupia kovin ruusauksia tekemään, enkä kovin iso töistä ovea rupea värkkäämään, mutta kuitenkin mukava tehdä jollakin tapaa sitten semmoista nättiä jälkeä. Mulla oli niitä ihan karsean näköisiä haapapölökkyjä viime kesänä, joita minä sahasin tuppilauaksi ja minä ne laittoin kuivamaan tapuliin ja vielä tänä keväänäkin ne näytti, että ne homehtuu siihen paikkaan. Se sahapinta näytti aika semmoiselta karkialta, vaikka tuommoiseen rakennukseen nyt olisi välttänyt sahapinnalla oleva ovi ihan hyvin, niin sen verran kuitenkin nyt sitten tein semmoista sievistelyä, kun on tuo oikotasohöylä tuossa, niin höyläsin näkyvältä pinnalta puhtaaksi ja ne lauat. Ja katsotaanpa sitä oven teosta nyt sitten pikkunen pätkä. Höyläämisen jälkeen rupesi näyttää siltä, että sahapinnalla tämmöinen aika karunäköinen haapalauta saattaakin näyttää aika kivalta. Pienenä kysymysmerkkinä siinä tehessä leiju vielä ilmassa, että kuinka paljon tämä vielä alkukesän lämmössä kuivaa, kitistyy ja vääntelehtii.
Siinäpä se ovi nyt hömöttää, niin kuin mummo sanoisi, kun joku oli saatu laitettua kivalle mallille. Kyllä ainakin omasta mielestä tuo höylätty haapalauta niin on kyllä tosi sievän näköinen. Siihen nähe, kun miten karsian näköisiä oli ne pölökyt, mistä minä tätä sahasin. Päivän homma oli tuommoinenkin oventeko. Ja kyllähän siinä taas askelmittariin olisi tullut askelia hallin ja liiterin väliä lippastessa. Että tahtoo näissä sitä aikaa ja vaivaa sitten olla pienemmissä hommissa, kun tekee vähän semmoisen niin oman suunnittelun pohjalta, että pitää käydä välillä sovittamassa ja kahtomassa ja tälläämässä ja kokeilemassa. Niin. Tuommoinen salapa löytyi sitten loppujen lopuksi puuilosta. Pikkusen olivat kahtelussa tuon tyylin salavat. Vanhoja nauloja, ruosteisia nauloja tähän kiinnitykseen löytyi juuri ja juuri sopiva määrä omista romuvarastoista. Saranat on ihan tavallista takorauta kamaa, mitä tuolta kanttausta tein pikkusen kirveellä noihin lauan syrjiin. Sanoisiko, että on ehkä vähän semmonen tehymän näköinen tuolla viisiin. Sisäpuoli ovesta näyttää sitten tälle. Sienlauat on sisäpuolella. Ja tosiaan tämä höyläämätön sahapinta, niin tämähän on vähän tämmönen. Sähköthän täällä jo on. Ja pitää ollakin, kun täällä pakastin on päällä. Porimatti kalikoita siihen saatiin tehtyä ihan mukava näppärä pino. Siinä on säilytystilaa jollekin tavaroille. Ja tuommoiset pikkurappuset menee sitten tuohon parvelle, niin sinnekin saa. Ja oikeastaan siellä jo on niin sitten jotain tavarata säilytyksessä. Väliaikaisratkaisuna portaan virkaa siinä toimittaa tuommoinen pikkuinen pakkilava. Saa sitten nähdä liikke tuossa vielä ensi vuosituhannella laittaa.